aurinko paistaa ja kesä tulee, kevät tulee ja kesä tulee, niin päästään kirmaan, pääsee sinne pääsee sinne nurmikolle kirnaa, pääsee ulos, niin kuin kirmaamaan ulos pääsee. Näin kyllä tää on raskasta aikaa tää talviaika, kun ulkona ei pääse kunnolla kirmaamaan. Ulkona on liukasta, ulkona on loskasta, ulkona on pakkasta. Ei siellä voi kirmata sillä miten kesällä kirmataan tuolla. Vähän niin kuin kesälaitumilla. Näin se menee. Näin. Että kyllä me ihmiset ollaan kesäihmisiä, ei yleensä kukaan nyt talvella kirmaa yhtään mihinkään missään laitumilla. Tai missään nurmikolla kirmaa kukaan talvella, kun kaikki on ihan jäässä ja on niin kylmää, ettei siellä ulkona viihdy erkkikään. Ei siellä viihdy kukaan siellä ulkona.